Olen Seppo Sallinen, muusikko, ja muusikon uran jälkeen opiskelin musiikin opettajaksi ja olen toiminut sitten lukio yläasteella musiikin opettajana ja sitten nykyisin kansalaisopistojen soiton opettajana. Varsinainen ensimmäinen rock-bändi perustin Kauhavalla 1966 ja siinä soitettiin niin kuin näitä koulukeikkoja ja aliupseerikerholla ja kaikenlaista niin kuin tällaista paikalliskeikkaa tehtiin. Mutta sitten tuli pojilla sellainen mieleen muilla, että mitä jos mentäisiin tanssilinjalle, ja sen tuli sitten Jopi Salmela sitten fonistiksi, ja sittenhän se alkoi menemään sinne tanssimusiikin suuntaan, mutta se ei mulle sopinut, että mä sitten jonakin päivänä sanoin, että se on pojat nyt niin, että mä lähden ja omasta perustamastani bändistä. Ja sitten tämän Vakesin jälkeen, niin siellä alkoi olemaan aika valmis tämä Zeus Harp. Eli mun veli Juke oli kehittynyt rumpalina niin paljon, että se alkoi olemaan aika valmis ja haettiin sitten kitaristia ja kokeiltiin vähän monenlaista ja viritystä, mutta sitten mä kuulin mun pikkuveli Pate oli sellainen kyläluuta aina kylillä ja baarissa istui, niin oli kuullut, että Nurmen kiinteistön siellä elokuvateatterin yläkerrassa asuu yksi poika, joka soittaa niin kuin fingerstylilla suurin piirtein mitä vaan. Niin mä lähdin sitä katsomaan ja huomasin sen kovan tekniikan, että tästähän voisi saada. Mä aloin sitten käännyttämään sitä rock'n'rollia, että se soitti niin kuin Dylania ja tällaista Amerikan folkkia. Niin mä aloin kovan työn, sitten mä näin, että tässä on kova jätkä, niin että vaan tämä saada oikealle raiteelle, niin sitä käännytettiin rock'n'rollin suuntaan ja niin se kääntyi ja sitten mun veli Juke, minä ja Sarhon Sakke niin oli se kitaristi, niin mehän soitettiin sinne mun armeijaan asti niin kuin monta vuotta sitten Zeus Harp-bändillä ja keikkailtiin jo leveästi Vaasa ja aivan ajettiin Nurmen Transitilla ympäri ämpäriä täällä. Ja ehkä kohokohta oli se, kun oltiin Rocky SM-kilpailuissa, niin me tultiin samalla pistemäärällä ekaksi täällä Vaasalla niin kisoissa kuin Kalle Kives Blues Band, joka oli Topi Sorsakosken bändi ja hänen veljensä. Ne oli kovia muusikoita, niin kuin nämä. Totta kai nehän teki sitten uran Topi, tai muutti nimen Topiksi, mutta siihen aikaan ne oli rokkaripoikia. Mutta sitten siinä kävi niin, että Jussi Raittinen, joka oli päätuomari, niin se ratkaisi niin, että pistetään tämä Kalle Kives Blues Band niin ekaksi ja Sallinen toiseksi. Ei Sallinen kuin Zeus Harp. Ja siihen oli tyytyminen. Mä muistan, kun yksi tuomareista tulisi Pekka Pohjola, Suomen kovimpia basistia oli, niin sanoi, että tässä tapahtui oikeusmurha. Hänen paperista oli paras, mutta Jussin ääni ratkaisi, kun se on päätuomari, että eihän meitä voi verrata, että kun se oli blues-bändi ja me soitettiin ehkä proge-tyyppistä ja heavy metallin näitä ensimmäisiä kaikuja. Meillä on niin eri tyyli. Heavy metallia pidettiin, että se on niin kuin Led Zeppelin ja Purple ja näitä Black Sabbath, että nämä on ollut ja mennyt. Ei nämä enää, ei tule koskaan takaisin enää. Mutta me vedettiin sitä linjaa ja tiedettiin, että kyllä se palajaa takaisin, niin kuin palaskin sitten. Että metallihan on Suomen niin kuin kansanmusiikkia, että silloin, ja se on niin kuin kansainvälisesti lyönyt parhaiten läpi metallimusiikki, suomalainen vientituote.
Mutta se oli hyvin ankeaa se aika, että meillekin sanottiin aivan suoraan, että ei pojat, aivan turhaa te tollasta, että se on ollut jo mennyt, että vetäkää glitteripoppia ja sitten tällaista diskomeininkiä, joka oli meille aivan kauhistusta, ei voinut ajatellakaan sellaista. Ja sitten tuli jossain vaiheessa nämä Fiftarihon 50-luvun systeemit. No se oli vanha vitsi meille, kun oltiin sen ikäisiä kaikki, ja se ei käynyt. Ja sitten tuli nämä punkkarijutut, eli Suomen niin kuin rock-lehdistö, eli Suosikkihan siinä oli, niin se melkein niin kuin määritteli, että mitä kannattaa, mitä Suomi soittaa populaaripuolella. Me kuunneltiin mun velin Juken kanssa aina oppikouluaikana näitä merirosvoradioita. Eli siellä Asa-radioa ruuattiin ja sieltä kuului kaikenlaista venäläistä pölinää ja vaikka mitä ja saatiin taajuus, niin sieltä tuli just niin kuin kaikki uudemmat rock-albumit ja kaikki nämä levyt, että me kuultiin heti, pysyttiin niin kuin ajassa, kun me kuunneltiin niitä merirosvoradioita, jotka purjehti ja eikä maksanut veroja niille valtiolle ja niistähän on tehty elokuvakin niistä merirosvoradioista. Eli niin kuin rock-maailmassa aivan täysin. Me tätä kautta pysyttiin kartalla ja Suomessa rock-lehdet kirjoitti niin kuin viiveellä sitten viikon päästä ilmestyi Soundi tai se oli eri nimellä siihen aikaan. Niitä oli aika paljon näitä rock-lehtiä siihen aikaan. Niin me pysyttiin Led Zeppelininkin Houlotta Laavin mä kuulin ensimmäistä kertaa, oltiin aivan äimänä, että nyt on liian rautasta. Nyt alkaa mennä jo liian kovaksi tämä blues-rockista niin kuin seuraava vaihe. Että mun mielestä Led Zeppelin on ensimmäinen heavy-bändi maailmassa. Sitten sen jälkeen tuli vasta niin kuin Black Sabbath ja Purple. Mutta Led Zeppelinhän ei koskaan myönnä. Jotenkin ne kiertää sitä, että kyllä ne heavy riffit oli aivan selvät siellä kakkoslp:llä, joka on mun mielestä aivan mullistava LP, jossa justiin nämä Living Lovin, Just a Woman ja Houlotta Laulu, joka oli meilläkin ohjelmistossa sitten jo 60-luvun tuossa niin Syysharpissa oli näitä. Mutta meillä oli Syysharpissa myös kova blues-herätys, eli brittiblues-kausi. Me soitettiin metallia, progea ja bluesia. Taas Hard Rock Sallinen oli hard rock-bändi ja meni kohden heavy metallia aivan täysin. 80-luvulla täys heavy metallibändi. Syysharphan oli jotakuinkin sama kuin Hard Rock Sallinen. Ei ollut muuta kuin kitaristin ero vaan. Ja silloin mä aloitin jo omien biisien tekemisen Syysharpissa. Me tehtiin sellainen veljesbändisysteemi, Hard Rock Sallinen, että siinä oli mun pikkuveli Pate, kitaristi, ja sitten Juke rumpali ja minä basistilaulaja. Ja sitten me haettiin varmuuden vuoksi, koska mäkin lauloin, niin haettiin vielä niin kuin laulupuolen vahvistukseksi Seppo Viitanen Svideksistä sanottiin. Niin meillä oli sellainen veljesbändi plus Svide. Ja sen nimi oli pelkkä Sallinen. Ja me vedettiin niin kuin aika laajasti keikkoja jo ja paljon siihen aikaan. Ja mun vaimo myi sitten, että se oli aina niin, että mä lähden treeniin ja sanon vaimo, että sä soitat. Ja se soitti. Ja koko ajan niin kuin tuut ympäri. Ja se oli hyvä myymään. Ja sellainen, että niin se sai keikkoja. Että kyllä voi sanoa niin, että ilman Pirkko Sallista niin ei ole Hard Rock Sallistakaan. Kyllä se teki niin kuin kovan työn siinä, vaikka siitä ei koskaan puhuta missään. Me soitettiin sillä Sallinen nimellä, niin
sitten oltiin myyty vahingossa sellainen keikka, joka oli aivan täysi tanssikeikka tuolle. En muista mikä paikka, olisiko ollut Ähtäri. Musta tuntuu, että se oli Ähtäri. Joku paikka siellä ja siellä oli se katastrofikeikka sitten ja että siellähän sai ovimiehet turpaa tai ainakin järjestäjä sanoi, että nyt pojat on pakko soittaa humppaa ja valssia ja tangoa, että tuolla saa ovimiehet turpaa ja ne kaataa teidän autonkin tuolla pihalla ja ne uusi meille tosi räävittömiä juttuja yleisö siellä ja me koitettiin niin kuin selviytyä vaan hengissä jotenkin siitä. Voitte kuvitella sen katastrofaalisen tilanteen. Se oli sellainen, että vieläkin niin kun näkee sellaisia pahoja unia, niin tulee se keikka mieleen, että kuinka voi mennä huonosti. Että ei sen huonommin voi mennä muusikolla. Niin sitten kun me sieltä jotenkin hengissä selvittiin, niin sitten me pidettiin sellainen katastrofikokous ja muutettiin nimi sitten, että ei ikään tällaista saa sattua. Niin se oli sitten laitettiin Hard Rock Sallinen. Ja sitten mentiin sillä nimellä ja Pate nuorin se oli rakennusmestari jo silloin. Ja sillä oli hyviä töitä ja hyviä niin kuin kuitenkin, että se panosti siihen työntekoon. Me ruvettiin Juken kanssa sitten, veljen kanssa sitten, kysyttiin siltä, että kumpi sulle on tärkeämpi? Onko se sun porvarillinen ura vai tämä bändi? Niin Pate sanoi, että no kyllähän se on tietenkin tämä rakennusmestari ura on ja sitten hän koittaa niin kuin, sitten tehdä musaa niin paljon kuin hän vaan suinkin pystyy. Niin me vaan sanottiin, että se on sitten kuule lähtö sulle. Annettiin potkut sitten nuorimmalle veljelle. Ja sitten meillä oli jo katsottuna siihen kitaristi ja kokeiltiin sitä ja mentiin jonkun aikaa, mutta ei tuntunut hyvälle. Ja siinä kokeiltiin useampaakin miestä. Kunnes sitten Juke oli kuullut, että tuolla Seinäjoella on, olikohan se Suikkiis-bändissä, oli sellainen nuori poika, joka soittaa tosi hyvin ja olisi meille sopiva. Niin ja kysyttiin sitä koesoittoa. Niin se lähti niin kuin heti. Heti huomasi, että mehän soitetaan niin kuin aivan toisella tasolla. Että itsekin huomasi, että se on jotenkin sellaista, että jos soittaa niin kuin hyvien kanssa, niin silloin se suoritus nousee kaikilla. Että jos soitat taas, vedät niin kuin kivirekiä, niin se on taas, jos on heikompia soittajia, niin sitten se on vähän sitten, se on sitä laahaavaa se touhu. Että sen Jaren kanssa sitten huomasi, että nyt lähtee. Ja niin lähti. Ja tämä biisinteko alkoi onnistua multa aina vaan paremmin ja keikolla alkoi menemään kovempaa. Ja sitten me voitettiin se Rockrally-kilpailu, jonka järjesti Suosikkilehti. Olikohan siinä Musiikki Fatser ja joku farkkufirma. Ja se oli kuitenkin valtakunnallinen. Niin me voitettiin se Vaasan läänin kisa ja sitten tuli Veksi Salmi, oli Finlevyn pomoja siihen aikaan, niin se tuli päkkärillä ja sillä oli puku päällä silloin ja salappu ja se tuli sinne hyvin virallisesti. Nyt pojat sitten tehdään Finlevyn kanssa, teette levysopimuksen, niin te ette voi mennä levyttää muualle mihinkään. Ja oltiin aivan onnesta jäykkänä siellä. Ja me saatiin tehdä single sitten Finlevylle ja sitten siitä tuli se Rockrally-levykin, jossa oli ne kaikki läänivoittajat. Meiltä tuli se Pikku nainen, yksi mun suomenkielinen. Mä tehtiin Hard Rock Sallisen alussa ja Sallisen nimellä, niin mä tein suomeksi heavy metallia. Ja niistä on levytetty 2. Pikku nainen ja Sepon Servoletti. Keikkoja tehtiin tasaisen tappavaan tahtiin ja sitten yksi kohokohta on se, kun Yamaha Rundi oli sellainen, että kierrettiin kaikki suurimmat paikat
Suomesta. Niin kuin, ne oli tällaisia Tampereen jäähallia, oli ensimmäinen paikka. Ja Yamaha-rundi tarkoitti sitä, että Yamahan kamat tuli Suomeen, Yamaha-merkki, ja me mainostettiin niitä vahvistimia, kitaroita. Ja meidän piti soittaa kaikkien, se oli 3 bändiä Suomesta valittu siihen rundille, ja piti soittaa sitten Yamahan kamoilla, että siellä Yamahan edustajat laittoi aina niin kuin Tampereen jäähalliskin, niin se oli se toinen pää oli, sinne rakennettiin lava ja yöllä pystyi siellä tekemään soundcheckia. Ja omat lavakamat sai ottaa, jos halusi, mutta mäkin soitin niiden kamoilla ja valot ja kaikki oli aivan huipusti järjestelty ja yleisöä tuli aivan jäähalli täyteen. Että sitten seuraava olisiko ollut Helsinki UKK-halli ja Lahti, että tätä rataa me kierrettiin. Se on oikeastaan kaikista mahtavin kiertue niin kuin yleisömääriltään ja sitten kaikilta puitteiltaan, että kun ammattilaiset laittoi kaikki pystyyn kamat niin, ja valotkin oli niin kuin aivan kaikki viimeisen päälle. Että se oli hieno, että siinä se oli mahtava kiertue kyllä. Sävellysprosessi ja biisien tekeminen kuitenkin siinä kiivaassa keikkatahdissa niin, ja päivätyöt, perhe, niin se vaatii niin paljon aikaa, että niin kuin munkin se sävellys- ja tuottamistapa on hidas, mutta ahkera, että ei niin kuin yhtäkkiä synny mitään, että ideat tulee yhtäkkiä, mutta sitten se fiilaamisvaiheessa ja niissä bändin kanssa treenaamisissa niin menee kauan. Eli kyllä ne oli varmaan 5 vuoden biisejä ne, mikä tuli Älppärillä. Sittenhän mä sävelsin materiaalia toista LPtä varten jo 80-luvulla, mitä ei koskaan julkaistu. Mutta ne tulee nyt sitten Svart Recordsin. Siellä on ainakin 3 on sellaista, mitä mä tein 80-luvulla. Ne on aivan heavy metallia, että siinä ei ole niin kuin hard rock tuollaista suoraviivaisempaa, että se on vähän niin kuin aletaan mennä progeen ja metalliin päin aivan selvästi. Mutta se on hyvä, että ne tulee edes nyt ulos. Mutta ne on suoraan soitettu, että treenipaikalla tai keikalla ja siitä vaan suoraan levylle. Kyllähän siinä jotakin sellaista epävireisyyttä on, mutta sekin kuuluu rock'n'rolliin, että niin kuin yleensä kun mä lauloinkin, niin mä en koskaan laulanut 2 kertaa enempää. Ekalla purkkiin tai jos oli joku virhe, niin se sai jäädä, koska siinä oli kovin latinki. Tai viimeistään sitten, jos meni oikein penkin alle, niin sitten toisella. Että mun mielestä rockissa, jos sä yrität laulaa monta kertaa ja lataat itsesi, niin se latinki putoaa siitä. Että se pitää saada heti. Ja vaikeahan se on, kun jossain kopissa ja luuriin tulee taustat, niin eikä ole yleisöä, niin saada se sama fiilis siihen. Se vaan täytyy sitten saada ladattua itsensä ja kova henki päälle. Totta kai mehän lähetettiin niitä demoja 70-luvulla. Koko ajan luukutettiin niitä, mutta ei vaan tärpännyt. Tai aina välissä tärpäsi, että olihan siellä sitten, että me päästiin tekemään näitä niin kuin Rockitille tuli se singlen teko 80 ja Province Rock-kokoelma siinä oltiin ja sitten Poco Recordsille 81. Suomesta valittiin, olisiko 5-6 heavy-bändiä konserttiin sille Tampereen tekulle ja sitten Sundqvistin Mika sitten äänitti ja siitä tuli se Heavy Metal Live-levy. Ja sieltä meillä on 2 biisiä sillä älppärillä sitten. Eli kyllä niitä nyt tippui koko ajan, mutta sitten vasta 80 saatiin sitten varsinainen oma älppäri.
Niin, olihan se, Jake Nyman sen valitsi viikon rock-LP:ksi. Se oli varmaan, kiitos Jakelle. Ja sitten se myytiin, mä en tiedä paljonko sitä tehtiin, mutta se myytiin loppuun aika lailla nopeaa, että sitten ei painettu vissiin lisää. Että se luultiin varmaan 20 vuotta minäkin luulin, että ei sitä ole, kun on myyty kaikki loppuun. Ja niin kuin singlekin, mutta ja sittenhän mä menin sitten ostamaan myöhemmin, 20 vuotta myöhemmin, joskus 2000 kieppeillä, niin tällä Zero Recordsin omistajalta menin ostamaan oikeudet siihen levyyn, että siitä voisi julkaista single. Onneksi menikin ja tehtiin kaupat sitten, mä maksuin tietyn summan sille, että mä sain omiin biiseihini oikeudet. Ja mentiin sinne kellariin, sitten sillä oli kassakaappi, se aukasi sen ja sitten se sanoi, että oho, täällä on levyjä monta laatikollista, niitä meidän levyjä. Ja sitten muidenkin pohjalaisten rockbändejä. Niin sanoi, että saat ne samaan kauppaan. Mä otin ne ja sittenhän ne meidän älppärit nousi niin kuin, niistä pyydettiin keskimäärin 100 € kappale. Ja saatiinkin. Että ne oli kovissa hinnoissa, ne originaalit. Sitten oli se Jan Gilanin Purple Solistin bändi, joka kiersi maailmaa, tuli varmaan ensinnä Suomeen, niin me katsottiin, että sillä ei sillä ole kakkosbändiä ollenkaan. Ja olikohan joku meistä soitti sitten sillä, joka toisen Gilanin Suomeen, niin soitti sinne ja kysyi, että mitä varten ei ole kakkosbändiä. Niin järjestäjä sanoi, että on niin kallis bändi, että ei pysty mitään kunnollista kakkosbändiä niin kuin hankkimaan sinne. Sitten me sanottiin, että me tullaan puolella hinnalla. Ja ok, lyötiin kiinni ja sitten soitettiin siellä. Mutta olihan se niin mahtavan näköistä, kun näki sitten, kun rupeaa tulee rekkaa pihaan ja henkilökuntaa turistibussilla. Ja oli se niin, kun meilläkin oli jo Suomessa niin kuin aivan jo kova soittokavat, mutta ei sitten, kun taas mennään maailmanluokkaan, niin kyllähän se on niin, kuitenkin niin pientä sitten. Sen tajuaa vasta, kun näkee sen. Mutta mäkin lauloin Highway Staria ja Kilan katto siinä 10 metrin päässä silloin, kun me aloitettiin se. Eli meinasi vähän polvet notkahtaa, kun oma idoli oli siinä hyvin lähellä. Kun mä lauloin hänen biisiään. Ja soitettiin. Ja hyvin meni se keikka kyllä. Ja noista maailmanluokan tähdistä, niin kyllähän yleensä ne on niinku, ne ei diivaa enää yhtään. Niin, että ne on niinku tavallisia kylänmiehiä, että ne on saanut kaiken ja ei niitä tarvitse korostaa sitä, mitä he ovat vaan. Että kyllä sen niinku huomasi, että niiden kanssa oli niinku helppo tulla toimeen ja jutella ja ne kertoi monenlaista, että he tekee tämän rundinkin oikeastaan mielenterveyden vuoksi. Siinä oli yksi hyvä yksityiskohta, joka mulla aina muistan, kun me ajettiin Mersulla tuonne Kasitielle ja käännyttiin sinne Kokkolaan päin Pikitiellä ja ajettiin sinne keikkapaikalle, niin siinä Mersus kuumeni takapyörän laakerit jostain syystä, niin sitten mä sanon kuskille, että pysäytä. Mä käyn kokeilemaan sinne kuorma-auton ne isot motikat siellä takana ja että mä pelkäsin niitä laakereita siihen. Niin siihen pysästyi Rolls Royce siihen viereen ja sieltä hello boys, niin siellä oli just Kilan ja kumppanit siellä ja sitten ne jatkoi siitä matkaa. Kun mä justiin kokeilin sitä laakeria, niin siihen pysähtyi sellainen auto paanan viereen, niin olen vähän ihmettelin, että ne ajoi samaan paikkaan kuin mekin oltiin menossa. Sitten Hartsoksallinen hän loppui oikeastaan siihen, että me oltiin saatu niin kuin
kierrettyä ja soittoa niin paljon, että mäkin olin perheellinen ja 34-vuotias, tein päivätöitä, että vaikka toiset pojat halusivat, että lopetettaisiin päivätyöt ja aivan vaan musaa, mutta kun mullakin oli perheellinen ja talonvelka päällä ja nämä muuthan oli poikamiehiä ja iloisia poikamiehiä, niillä ei ollut suruja ja murheita, niin siinä mielessä niin. Sitten alkoi vaan kuitenkin niin väsymään siihen autosistumiseen ja yöt ajamaan. Niin. Mutta kyllähän se murheellista oli, että kun se bändi toimi niin hyvin, että ja se oli niin kuin rasvattu kone. Että se vaan toimi niin hyvin, että olisi voinut tietysti jatkaakin siitä, mutta se olisi sitten vaatinut taas sitten sen markkinointipuolen uudistamista, eli myyntimarkkinointi olisi pitänyt laittaa päivittää, ettei enää niin, että vaimo myy ja jotkut sieltä täältä tippuu niitä keikkoja, että se olisi pitänyt enemmän olla niin kuin ammattitasolla se myyntitouhu ja sitten munkin olisi pitänyt lopettaa päivätyöt ja keskittyä aivan vaan, niin olisi jaksanut paremmin niin kuin tehdä musaa ja samoin kaikilla toisillakin, että päivätyöt pois ja pelkästään vaan tähän satsata, mutta se vaan on kuitenkin muusikon ura, se on aika sitä ei koskaan tiedä, että kuinka kauan sitä suosiota riittää. Mutta me tehtiin aina, meillä oli kuitenkin aika tasainen se, niin että me tehtiin niin kuin järjellä, että ei tehty niin kuin joku satsas, osti hienon keikkapussin ja PAt ja ne oli hirmuisissa veloissa, ei meillä ollut sellaista. Vähitellen parannettiin kamapuolta ja autoja ja kaikkia ja että pidettiin niin kuin tulot ja menot niin kuin näin. Että ei ne voinut olla, että täällä on menot ja täällä on sitten kauheat velat niin kuin monella oli. Ja sitten monesti oli niin, että sitten kun sellaisella bändillä, joka teki kovat velat ja satsas, niin suosio loppui, niin sitten ne saattoi olla jonkun pikkupoikabändin roudarina siellä ja melkein säälitti sitten ne kaverit sitten, että kun joo, noin se vaan käy, että sitten siellä melkein hyvä, ettei sätkää pyydetty, että voiko vipata tupakin.